Tervetuloa Aquacardin podcastien maailmaan. Tänään aloitamme uuden podcast-sarjan Uusi vesihuollon liiketoimintamalli. Otsikko sen vuoksi, että tällainen kun Aquacard on uuden edessä, on juuri rakentanut uuden liiketoimintamallin tuonne vesiosuuskuntien maailmaan. Minä olen Erika Svärd ja Aquacardin Advisory Boardin jäsen ja keskustelemassa minun kanssa on Aquacardin toimitusjohtaja Sami Tikka. Kerrotko hieman ensin itsestäsi? Joo, kiitoksia Erika. Tällainen kiinteistöalan yrittäjä tuolta valtaväylien sivusta ajautuu aina monenlaisiin tilanteisiin, monenlaisiin järjestelmiin, mitä kuuluu kiinteistöhuoltoon. Ja siellä ollaan ajastaan vesiosuuskuntien kanssakin alettu toimimaan ja tarjottu teknistä apua ja hallinnollista apua ja sitä kautta sitten on hiljalleen alkanut näkymään nämä osuuskuntien tarpeet kokonaisuutena ja lähdetty sitten Aquacardia kehittämään. Joo, miksi Aquacardi? Mä mietin sen vesihuollon kannalta. Miksi Suomi tarvitsee uudenlaisen vesihuollon mallin? Tämä tulee osana oikeastaan vielä tässä ajassa uuden vesilain muutoksien johdosta, missä tulee vaatimuksia vesiosuuskunnille. Vesiosuuskuntiahan on Suomessa satoja ja perustettu aikoinaan EU-vesipuitedirektiivin ohjauksesta. Ja niitä on sitten lähdetty paikallisesti tekemään yhdessä tekemisen hengessä, kun vesi ja asiat piti saada toimimaan. Ja nyt sitten verkosto on vanhentunut hiljalleen siinä, niin kuin ylläpitäjätkin ja kaikki meistä. Ja meillä on vesihuoltoverkko, joka tarvitsee huolenpitoa, mutta se tarvitsee myös ehkä uudenlaisen tavan organisoida se, että saadaan tehostettua toimintaa ja myöskin ammattimaisemmaksi, jolloin laadulliset asiat menee eteenpäin. Aquacard on tähän väliin tuo osaamista ja rahoituksen tuntemista ja vastuunjakoa vähän eri tavalla, että osuuskuntaa se ei muuta miksikään, osuuskunnat jatkaa mallillaan ja näin poispäin, mutta se on niin kuin avuksi siihen kestävään tulevaisuuteen. Niin kuin äsken tuossa puhuit siitä, että alkaa ne putkistot olla elinkaaren päässä ja maailma muuttuu ja kovin tällainen epävarmaakin on, niin miten me sitten turvataan se laatu ja verkoston kunto seuraavat 30 vuotta, jos mietitään resilienssiä ja sitä elinkaariajattelua. Miten se Aquacard on tässä apuna ja tukena? No joo, resilienssiä tarkoittaa kykyä kestää muutoksia ja vesihuollossa se on sekä tekninen että inhimillinen kysymys. Siinä on tekniikkaa ja ihmisiä toimijoina ja sitten on tämä isommassa kuvassa ylipäätään ympäristö, missä eletään, niin se on sellainen asia, että pitää olla sitä muutoksen kestävyyttä. Kaikkihan on varmaa, paitsi että muutos säilyy. Aquacardin mallissa elinkaariajattelu on pohja kaikille, että verkosta ei ylläpidetä projekteina sillä tavalla, että kun jotain sattuu, niin sitten tehdään vaan ihan kumppanuutena kokonaisuutena, että ennakoidaan sekä taloudellisesti, mutta myös teknisesti. Ei olla reaktiivisia, jolloin meillä jää enemmän pelivaraa tilanteiden hallintaan. Ja sitten se tekee kahdesta asiasta totta, eli veden laatu pysyy tasaisena ja investointeja ei tarvitse sitten aina taklata kertarysäyksellä ja äimistellä, että miten me tästä nyt heilahdetaan eteenpäin. Tähän myöskin tämä uusi vesilain muutos ottaa kantaa. Ja elinkaariajattelu suojaa seuraavia sukupolvia tietysti, että rakennetaan verkostoa, jonka kunto ei riipu sitten siitä yksittäistä tilikaudesta tai tapahtumasta, vaan että luotetaan siihen, että hommat toimii ja niistä on myöskin sellainen laadullinen näyttö. Tähän saakka me on nyt puhuttu niistä vesiosuuskunnista, jotka on niitä yksittäisiä yksityisiä osuuskuntia pitkin maita ja mantuja, jos näin ilmaisee, mutta kyllähän meillä sitten on iso joukko kuntia Suomen maassa ja heillä on myös omat väärin nyt sanoa osuuskunnat, mutta kuitenkin veden järjestämisvelvollisuus. Niin miten sä kunnan niin kun näet kumppanina, että ette ole Aquacardina taakka, että miten se Aquacard voi tukea kumppaneita? Tai kuntia, sanotaan nyt paremminkin.
Joo, monessa kunnassahan vesihuollon järjestäminen lähtee kunnasta, kunnan vesilaitoksesta, josta sitten ruvetaan jakamaan puhasta vettä ja sitten mihinkä palaa jätevesi ja se on painava vastuu ympäristöllisesti ja teknisestikin ja kuntienkin mahdollisuudet sen kokonaisuuden ylläpitämiseen niin on toki rajalliset ja sitten tarkoitus on olla nimenomaan kumppanina tässä, että ei ainakaan nyt tehdä vaikeammaksi niitä asioita. Että tarjotaan niin kunnalle kuin tietysti osuuskunnallekin niin osaamista ja mallia, jossa on sitten se taloudellinen vastuu jakautuu niin kuin tasaisesti mihinkä se kuuluu. Ja kunta säilyttää sen strategisen ohjauksen, mikä sille kuuluu, ja operatiivinen arkityö siirtyy ammattilaisille. Että Suomessa on ihan lakiinkin kirjattu, että vesivarantoja ei myydä, että ne ei ole sillä tavalla, ne kuuluu aina lähtökohtaisesti kunnallisen toiminnan piiriin ja sitä kautta ohjautuu. Eli se ei vie päätösvaltaa mihinkään päin, vaikka Aquacard siinä välissä toimii, vaan vapauttaa resursseja sitten osuuskunnalle ja kunnalle niihin asioihin, joihin se heillä parhaiten kuuluu. Että kunnan katse voi olla sitten siellä pidemmässä huoltokalenterissa ja toimenpidesuunnitelmissa ja alueissa. Niin, kun mietitään sitä vesihuoltoa ja vastuita ja miten paljon siinä rahaa on ja kun raha on tiukalla, niin kyllähän ne sellainen proaktiivisuus, olen näin ymmärtänyt, että se monesti puuttuu, niin eli näitä riskejä, että korjataan kun jotakin rysähtää, niin miten sä näet sen, että Aquacard sitten toisaalta tähän omistajuuteen, vastuuseen, rahaan, miten se pystyy jakamaan näitä riskejä ja hyötyjä, jos tästä kulmasta ajatellaan? No joo, riskit ja hyödyt on perinteisesti aina hinnantuu vähän ääritilanteessa, että sitten kun jotain tulee, niin sitten rupeaa näkymään ja kustantaa. Ja ne on joko kunnan niskassa tai käyttäjän kukkarossa, mitä kautta se missäkin tilanteessa lähtee taipumaan. Ja Aquacardin tarkoitus on pikkusen hajottaa tätä asetelmaa sillä tavalla, että siinä on erilaisia omistajuuksia 3 osaan: kunta, osuuskunta ja sitten palveluyhtiö, joissa roolit jakautuu selkeästi niin, että kunta hoitaa oman osuutensa vedenjakelusta ja osuuskunta hoitaa sen oman hallintorakenteensa puolesta ne asiat niin kuin ne kuuluu tehdä, ja palveluyhtiö sitten oikeastaan tarjoaa vaan ammattiosaamista siihen tekniikan ja hallinnon toimintaan niin, että osuuskunnan jäsenten ei tarvitse kaikkien erikseen opetella niitä asioita ja ne niin kuin määritellään rakenteellisesti, ei tunneperäisesti. Kaikki tietää, että mistä vastaa ja mitä vastaa, niin silloin rahan liikekin on läpinäkyvää, joka on tietysti äärimmäisen tärkeää silloin, kun tämmöisistä yhteisistä omaisuuksista pidetään huolta. Ja se tuo niin kuin turvaa kaikille osapuolille, että ei siksi, että se on reilumpi, vaan myöskin, koska se on ennakoitavaa, niin tiedetään koko lailla, miten homma pyörii. Tavallaan tässä, ja onko väärin jopa sanoa tavallaan, vaan että Aquacard on tietynlainen ekosysteemi. Ja sitten tässä kun on puhuttu näistä eri kokoisista osuuskunnista, niin kun on tietynlainen malli tehdä, niin sitä pystytään Aquacardin näkökulmasta sitten taas sitä liiketoiminnan mallia skaalaamaan. On sitten asiakas pieni tai iso. Ja sitä kautta mä ajattelen, että jotenkin on tämä Aquacardon ekosysteemi, joka pystyy palvelemaan eri kokoisia niin osuuskuntia kuin sitten pystyy kunnan tai kuntien kanssa, ehkä on oikeampi sanoa, niin pystyy tekemään skaalautuvasti asioita. Miten sinä tätä ajatusta peilaisit sen Aquacardin toimintaan? No joo, ja kyllähän se niin on, että kun osuuskuntien koko vaihtelee muutamista osakkaista, satoja, jopa tuhansiakin osakkaiden kokoisiksi, niin yksi pieni osuuskuntahan ei, vaateet on samat kuin isolla, niin ei kyllä kaikkia muutoksia oikein ketterästi pysty kestämään, että sääntelyä ja ilmastonvaihtelua ja henkilöstöpulaa ja siihen vielä tarvii paneutuakin aika paljon, mutta 10 pientä sitten voi kestää silloin, kun tämä alusta on yhdenmukainen, eli silloin saadaan synergia siitä, että kun tehdään yhdelle, niin se on periaatteessa tehty sitten kaikille. Tosin niiltä pieniltä teknisiltä seikoiltahan
mitkä niissä on eri, niin tarvii päivittää, mutta kuitenkin. Ja Aquaguard on kuten ekosysteemi, että jokainen osuuskunta säilyttää omaa leimaisuutensa, mutta jakaa resurssit ja prosessit ja osaamisen sitten, että yhdessä voidaan investoida isommin, ostaa viisaammin ja sitten tietenkin kehittää uusia ratkaisuja kestävämmin, kun niitä tilanteita tulee isommassa skaalassa. Että skaalatavuus ei tarkoita tietenkään massiivisuutta, se tarkoittaa niin kuin yhteensopivuutta sillä tavalla, että yhden alustan tyylillä niin saadaan hoidettua ne asiat tehokkaasti ja yhdenmukaisesti. Mielenkiintoista. Olet nyt avannut tätä Aquaguardin liiketoimintamallia eri näkökulmista, mutta hypätään nyt hieman tulevaisuuteen. Jos mennään noin parikymmentä vuotta eteenpäin 2050-luvulle, vaikka nyt ei vielä olekaan 2030, mutta on 2026, niin miten sä näet Aquaguardin roolin 20 vuoden päästä? Mikä se vesihuollon tulevaisuus on vuonna 2050? Jos tämmöinen tulevaisuuskatsaus tehdään vielä tässä lopuksi. No joo, tulevaisuutta on aina mukava ennakoida, mutta tokihan se teknisesti on niin, että kun ollaan vuosituhannen vaihteessa rakennettu osuuskuntia, niin 2050 puhutaan silloin karkeasti laskennallisesta järjestelmän käyttöiän takarajasta, mutta sittenpä maailman aikakin on toinen, eli se vesihuolto ole pelkästään niitä pumppuja ja putkia ja että saadaan jotenkin siellä tavaraliikenne kulkemaan. Että se on semmoinen kokonaispalvelu, jolla on vastuullinen jalansija yhteiskunnassa, että se kuitenkin liittyy ihan perusturvallisuuteen, huoltovarmuuteen ja tämän tyyppisiin asioihin. Ja Aquaguardin rooli on tuo yksityinen ja julkinen toimija yhteen, että siinä on niin kuin luottamuksella iso merkitys, se nimenomaan on niin kuin luottamuksen mallilla, että saadaan ne vaateet, mitä kuuluu, niin hoidettua. Ja se näyttää, että vesi voi olla turvattu, että uudistuva resurssi, kun talous, teknologia ja inhimillisyys ovat tasapainossa, että sehän siinä tietenkin tavoite pitää olla. Tulevaisuus ei ole sillä tavalla vesihuollossa, niin kuin monessa muussakaan, ei ole vain tekninen ja taloudellinen. Se on arvopohjainen, johon kuuluu tosiaan vastuullisuus ja kestävä kehitys ja tällaiset asiat. Ja Aquaguard on esimerkki siitä, miten arvot ja liiketoiminta voivat kulkea niin kuin samaa putkea näin ilmaistuna. Kiitos Sami Aquaguardin toimitusjohtajana. Kuulijoille kiitos myös ja olkaa kuulolla niin sanotusti. Meillä tulee vielä sitten uusiakin jaksoja. Kyllä, näin tehdään. Kiitoksia.